ベスト8の顔ぶれは、この2チーム、そして川西を下しているフェニックスが、ポーランド勢ファフスキンナブルフォーンと倒しているオールインバルコイネンとの日本勢対決におそらくなっています。Ja siellä vedetään taas pitemmän kaavan kautta Leköläinen DCPn tunnuslaulu. En edes yritä tässä arvella, että mitä tässä ranskan kielellä sanotaan, mutta se taitaa päättyä kuitenkin. エストニアチームカービサーリーマー、ムーンプリズムパートのベスト8の対戦。そして残り一つのカードがチームロッキー、先ほど勝利したチームロッキーの相手か、まだシステム上出てはいないですね。フランス・フレンチ・フェリメールズの対フィンランド・ソルザンの勝者との対戦ということになっています。日本勢はストイトには3チームですかね。が残っているという状況です。いよいよトップ8ということになりました。残り優勝に向けては3回の勝利3連勝ということになりました。かなり現実的なところまで到達してきたというわけでありますが、勝負の残り3試合、このブレイク、強烈に叩き込んでいきました。オーストラリアでもこのストレートの、鋭さっていうのは特徴ですね。低くて速いストレートっていうのをかなり安定して投げることができるので、こういったところブレイクでも強烈に叩き込んでいきます。レスコリン BCP。今日序盤の配信試合でも登場していましたが、かなりこの陽気な雰囲気でフランス勢同士の対決を制していました。積極的攻めの姿勢がかなり特徴として出ていました。レスコリンですが、出てきた8番をここは運びに行きます。12対8というスタートになっている。ここは右の6番にターゲットを切り替えていきます。確実に取れるところ、一旦ターゲットを変えています。トップ8からレフェリーがついている試合という風になっていますね。スキットルを起こし、モルクを戻す作業がレフェリーによって行われています。このわずかなスキットルのね、復帰の仕方によっても、やり方を間違えてしまうと、微妙にこのスキットルの位置というのも変わってしまいますから、この中立のレフェリーがこれ入っているというわけです。レスコリンもここは6番を追いかける形。このわずかな4点差というところで、ついていく構えを見せています。向こうは午後4時半を回っています。おっと、ここは6番ですが、上を越えていきます。少し苦笑い。
両チームとも明るい表情が、このベスト8の局面でも見えています。Odotellaan vielä, että mikä tässä on sitten ratkaisu. Siellä on jo 12-nenkin periaatteessa tarjolla hyvin hankalalla heitolla. 多くのギャラリー、試合を終えた選手、そして観戦の方々がこの試合を見守っています。午前中からタフな試合を乗り越えてきているこの2チームです。Katsotaan mitä lähdetään hakemaan. Tämä voi olla 6, voi olla 12. Nyt en lähde spekuloimaan. Kyllä sillä 6. ここは9番ですかね。ロブスローのように見えたんですが、お互いにフォルトをするというところで仕切り直しの次のターンに移ります。Hänen dokumenttielokuvansa täällä tosiaan eilen päästiin nauttimaan vielä illan päätteeksi. Itse en tuota valitettavasti nähnyt, mutta toivon mukaan pääsen tuon huikean pelimatka-dokumentin vielä näkemään. Oi, hieno heitto. Sieltä haetaan, ei enää niin nöyrä kutonen, vaan tuollaisella keskipitkällä heitolla 6 pistettä Finska Russille tauluun, 10 pistettä eroa Le Collane DCPlle, joka myös heitti hudin tuolla edellisellä heitollaan. ここは6番、リカバリーを成功しています。このチーム戦がダブルフォートになる前に、しっかりとリカバリーを次の選手ができるかどうかで、安定感は大きく変わります。ダブルフォートしてしまうと、その外した2ターンに加えて、さらに、あまり攻撃的にはいけない次の1ターンということになりますから、3ターンをもう失っているというふうに考えることができます。ダブルフォルトはかなり重いです。ですので、フォルトが重なる前にしっかりとカバーするということが重要になります。8番ジャストで合わせた。一つフォルトがある中から、あえて攻撃的に後ろのターゲットを狙います。ではチームの性格が出ていますね。見事なジャストヒット。Muistatko tuosta aamun pelistä? Kyllä se taitaa Le Collane nimenomaan tarkoittaa, että Le Collane ja DCP. Juuri näin. Koska keltapaitaisia herrasmiehiä vastaan minulla oli kunnia pelata Nottinghamissa EM-kilpailussa, mutta arvaapa mitä. Tuliko häviö? Ei tullut. Tuli ratkaisevan erän voitto. No niin, saatiinhan sieltä se hyväkin. お互いに見事なカバーを成功して24対22という中盤戦に入っています。ベスト8の第1セットです。フィンスカです。8番、ここも来ます。ストレート勝負、お互い譲りません。仮と手前で落として確実に合わせていきました。32点というのが来ましたから、9球が一つあり得るのかなという配置になっています。ブレイクでその9番に対してプレッシャーをかけに行く一投です。点数そこに伸びず27点。11が内側、12もかなり近い位置にあります。残り2投というのは少し難しそうな位置。この細かい局面、慎重にスキットルを起こします。Jos Finskarus saa, jos yritetään tuota ysiä ja saadaan siihen osuma, niin sen jälkeen sitten se kyllä varmasti menee pikkusen kauemmas vielä tuosta pakasta. Kyllä tämä näyttää. バックハンドで持ちます。9まだ触れる位置にありますので、そのまま
9番9番2回連続で18点を取りに行くでしょうか。上から通す。ただここは2番。2本目のスキットルが倒れています。Se on se penteleen sorsa siellä taas. 9 kaatuu, mutta niin kaatuu myös 1. Ja nyt se 9 on kyllä siellä avoimena vaikka kuinka helposti, mutta se on varmasti nyt ranskalaisjoukkueen tähtäimessä totta kai. Se nostaisi heidät jo ohi 36 pisteeseen. Tupla 8 ei ole Finskarussille enää ollenkaan simppeli homma. Ja nyt Le Colane DCP on 点数は34点に変わっています。対するレスコリン27点から追いかける形。相手の攻め手を一旦止めたい場面ではあります。出てきた9番をカウンターで仕留めます。36点に乗せていく。これでお互いチャンスがある形。14 pisteen päässä on, ja se on saatavissa esimerkiksi tuolla 12 ja sen jälkeen tuplalla. Muitakin vaihtoehtoja siellä varmasti on. Finskarussilla on puolestaan sitten 16 pisteen matka. 7 on aika hankalassa paikassa. 12 ja sitten 4 kasa olisi yksi tapa, miten Finskarus voisi sinne päästä. 34点です。残り16点の場面、どう作っていくか。後ろが8番です。右9番、真ん中6番がフリーな位置。16点を作るために、ここは9番から入っていきます。7番は上から通さないといけない位置ですが、これはいけるぞという判断をし、まずは9番を使っていきました。このレスコリン側も使うだろうという9番だったので、そのディフェンスも兼ねてのまず1投という風になっていそうです。Toki ei se mitenkään helppo tuo seiska ole, että se kannattaa jättää tuonne. Haetaan siitä etu. ここは2点になっています。12番を使っていきましたが、2本が倒れて、ただこれは38点になっているので、12が出て、次はしっかりと狙える位置になります。しかも7番に被せましたね。この10番が7番の後ろに入り込みました。そして、フィンスカルーズは12番直接触れないオーバースコアになってしまう点数であります。ですから、この7番狭いとこですが、もう取りに行くという判断をしている。縦で持ちます。どうだ？この7番通した！厳しい展開かと思われましたが、最後逃げ切りました、フィンスカルーズ。この間ですか。これしかないというところ。いやー、ビッグプレー飛び出しましたね。もうちょっとレスコインのセットになるかなというところだったんですが、とんでもないプレーが出ました。スキットルブラザーズです。一番スキットルの方が少し背が高い。高さが違ってはいけないんですけどね、スキットルは。Not for me so much, but it works. with that amount of pressure next to you, I have to jump in here to get a glimpse of also about the French team, because our lovely commentator from the morning, Richard, let me sing. The song singing doesn't.
doesn't matter what the score is, the song 会場のボルテージもだんだんと上がっておりま you す。 can give a little information for the fans who don't know that what team is 若干手持ち無沙汰な12番スキットル。 I don't want to give any information to the adverse team. You don't have to say about the tactics, but why are they so good as well? Because they play every day, 10 hours a day. And I love the fact that even though if there would be a miss, it's all about and still singing and still このベスト8の試合を盛り上げています。 mentality. It is. When you miss, doesn't matter. The next one, you will get it. No problem. This is the Belgian World Cup Championships feeling, and it's only the first set. I can't wait for the next one. Let's play some more Mölkky. Jos voisin kommentoida tuon äskeisen erän loppua. 素晴らしいフィニッシュを決めたオーストラリア、フィンスカルーズがまず先行のセットをキープして1セット獲得という試合の立ち上がりになっております。対するレスコリンのブレイクで始まる第2セットです。この試合も3セット先取。まずは11点のブレイクからスタートしています。 Ehdottomasti näin. Sehän oli ensimmäinen erä Finnskaruus kultajoukkueen aloitus, joten Aussit pitivät aloituksensa. Ja nyt sitten jännitetään, että pystyykö ranskalaisjoukkue samaan vai nähdäänkö tässä sitten ryöstön paikka. Nyt on taas mahdollista して、配置はこのようになりました。真ん中左の9番というところが、一つ大きなスキットル、フリーの位置にあります。これは見逃せません。しっかりと捉えていきます。Ehdottomasti jää heitolle vielä tällä tasolla ja toki siinä nyt haluttiin ennen kaikkea osuma ja pisteet omalle joukkueelle. Nyt löytyy yleisöstä fiilistä kyllä tässä ottelussa. Pieni Suomen kesän viileä syystuulio kolistelee luita, mutta se ei paljon tunnu haittaavan. まだ9番はお互い使うでしょうか。そこに手を伸ばす。そして届く。ジャストで合わせます。スキットル9番の頭。ヘッドショットで捉えていく。本当にこのジャストの精度、ジャストの回数が本当に多いですよね。その精度というところは、やはりこの試合が決勝に近づくにつれて目立っています。まだまだそこは9番追いかけるか、フィンスカルズ高校。おっと、ここは一旦手前。緩急ね、ブレーキ踏むところは踏む。それができるチーム。ここは6点か、いや、7番が少し乗り上げてるかというところで5点になっていそうですね。そうですね、5点入って14点。Katsella näitä vaihtoehtoja tuon 9 lisäksi. Periaatteessa tuota 8 olisi yritettävissä, mutta on riskialtis heitto kuitenkin. Siinä voi helposti sorsa tulla tuon 6 kanssa. Aika kimurantti on tuo kenttäasetelma nyt. Siinä on etupakassa... 手前のところ、触れるスキットありません。 Mutta suuri on riski, että sieltä irtoaa 10 tai 11 tuosta esimerkiksi. 6 ja 8. Sitten hieman kauempana. Katsotaan mikä on nyt sitten
ここからどう点数を積み上げていくか。どの位置でもリスクがつきまとう位置。おお、8番サイドワイ。狭いところ書き出しました。Se on se perinteinen tupla 11 range, mutta 11 on kanssa kyllä aikamoisen taitoheiton takana, eikä tule siitä aukeamaan kovin paljon sen paremmin. Siinä on sen verran paljon muita keiloja ympärillä. Nyt herra 6-7 heittovuoroon. Haiskahtaisi kasilta tämäkin heitto. しかしその8番、6番というところが新たな選択肢として浮かび上がってくる。それをすかさず回収するフィンスカルーズ。ここまで勝ち上がっているその好調さをここでも見せています。Tärkeiden hetkien äärellä Lököläinen DCP 28 pisteessä, Finska Russilla 22. Ja nyt alkaa sitten yleisökin herää mukaan taas. Kovasti alkaa nyt Lököläinen DCP laskeskelemaan tässä, että millä heitolla on mahdollista päästä perille aika nopeasti. Sieltä se päätös syntyy. Mennäänkö 6, 8, 9. Sinne haetaan ja kyllä 一旦6番を丁寧に抑えます。さあ、これでラスト2投圏内34点まで乗せてきました。8番、8番という選択肢を残しつつ、まあ他のルートも匂わせる、そういった34点の配置見せています。まあ一旦はこの8番をケアしたいっていう風になるのかな、どうしても。かなり存在感ありますからね。フィンスカルズ来るとこの4人の話し合いが続いています。ターゲットを決めました。6番、お !8 番になりました。入れ替わったスキットル。6番当たって8番に触れて、最終的に倒れているのは8番スキットルのみでした。これは8点のカウントになります。では、6番を、まあ、寄せに行ったというところですが、最終的にはかなりいい形になったんじゃないでしょうか。さあ、これは、まあ、モルックはどうしても運が絡むゲーム性ですが、思わぬとこで得点が舞い込んできました。こういうことあるんですよね。重要な大会であるほど思いがけないことがそういう巡り合いがあります。ちょっと困ったのはレスコインの方が88というところが一つ塞がれて、まあブレイクに頼らないとっていうところになるんですが、そのブレイクの本数がちょっと合わないとまた相手にチャンスを明け渡すことになります。ブレイクで8点とか取っちゃうとね、8番ないですから。どうしてもそこ、ブレがあるところに頼りたくないっていう心理ですね。何かをするしかないんですが、何をするのか。どうなってもフィンスカルーズのラスト2点20点のチャンスっていう風にもなりそうなんで、
まあ、この2頭の勝負、お互いになるのかなという、この状況です。タオルトン3本、ラスト圏内で1点足りず、絶妙に得点を合わせにいってっていうところでしたかね。12点をラストにしたかったように見えますが、ここは37点。点数的にはまだ足りない。kahden keilan päässä vielä. Näin se on. Tai siis kahden heiton päässä. Juuri näin 2 heittoa vaaditaan, koska niin paljon kuin hyvästä heitosta tekisi vielä mielisi 13 pistettä antaa, niin se nyt ei ole nykysääntöjen valossa mahdollista. Ei ole, ei. Mutta jännäksi menee jo tämä toinenkin erä. Todella moni peli päätyy tilanteeseen, jossa molemmat joukkueet saavat hyvin torpattua nämä ulospääsytiet. インスカルーズの側も、とはいえ、分かりやすいチャンスはありません。Etsii sitä linjaa, millä heidän olisi, jos he nyt jollain kepillä löytäisivät tässä tavan, millä voivat 2 heitolla lopettaa, niin he olisivat tässä nyt vielä sitten selkeästi piikki paikalla, koska Le Golland DCP tarvii väkisinkin sen 2 heittoa. 残り20点追いかけます。バックハンドで持つ。10番とかですかね。か、困ったら同点の7番か。うん。困った時はこの同点に合わせる動き。これは先ほどの試合でもね、たびたび見られる有効な手段です。luotetaan siihen, että siellä joutuu ottaa joko ensin tuolta yhden yksittäisen ja sitten luottamaan, että saataisiin ne kasasta vaadittavat lisäpisteet. Kutkuttavan jännittäväksi taas. Toinenkin erä on muodostumassa. Todellakin. Mitä pitemmälle nämä pelit ovat tänään edenneet, 黄色とエメラルドグリーンのポロシャツ、レースコイン。4人ともサンダルでしたね。さあ、13点。噛み合えばかなりいい形になるんですが、どう展開するか。7-6もないですからね。これブレイク次第になるか。ここは4本。5本か ?5 本ですね。これは42点というところで、6、8が近くなっているところの8番がラストスキットルになった。ちょっと難しいですね。さあ、ここでもフィンスカルーズが、その幸運も手伝って、この13点。いい形を作るのか。まあ、8は出ていないんで結構伸び伸び、ここはプレイしてもいいようなポジションになります。結構自由な発想を狙っていきたいですね。ja sitten siinä on tietysti se mahdollisuus, että jos jätät itsellesi ykkösen, niin tuosta kasaan heittämällä muita keiloja voi mennä sinne ykkösen luo, jolloin 11先取ると48点ということで、残り2点になるんですが、そうすると多分相手が6、8を割って2点を消していくような形になるでしょう。これで縦で持ちます。狙いはどこになるか。katsotaanpa nyt ensin. Onko siellä 11 jopa tähtäimessä? Jos tulee 2, niin jättää 11. Sinänsä ihan fiksu valinta, jos siihen päätyvät. なら、どうなんだろう。10かな ?10、11、まあ11だったのかな、結局。ここは2本。ああ、でもなんか10っぽいな。まあ、後ろも基本で2点取りつつ11出していこうかなというような動きでしたね。ただこの11の位置はまだちょっと近い位置にあるように見えます。あ、だ右ちょっと出たんで結構触れますね。
Taktisesti hyvä ratkaisu. Haettiin 2 pisteellä tuo 11 lopetus itselle. Nyt on ranskalaisten mietittävä, että miten sitä puolustetaan. Yhtä toista he eivät tietenkään voi yksistään heittää, mutta jos lähtevät sitä peittämään, niin se pitäisi toki tapahtua siten, että itselle jää myös Lescoinは、 seuraavalle kierrokselle. この時ちょっと無視できない感じがあります。 Kauheasti vaihtoehtoja ole siellä. Nyt näytetään ilmeisesti yrittävän ratkaisua. Lekolainen DCP hakee tuota kasia. ただこれはなんか、雰囲気的には、8番、行きますせ感出てますね。本当にそうなのか。Kyllä tänne on tultu pelaamaan. Nyt vielä pohtii, että heittääkö tuonne pitkää ystäriä eli puikulaa vai ihan... Onko tässä toisen erän ratkaisu? 勝負いった。ただ、8番ゲットとはならず、さあ、フィンスカルズチャンスが出てくる。まあ、ここ11塞げばっていう風にも見えるんですが、まあ、その後2本だと6番ですからね、そういうところの噛み合いの難しさっていうのもあって、だったら自分たちがその8を取るっていうその技術を信頼するっていう方が、選択肢としてはありだろうという判断をここはレスコミがしてきました。ただここは11番チャンスになっているフィンスカルーゼ。ここは3本。コールメ3本です。mikä tarkoittaa, että nyt ranskalaisjoukkueilla on suurempi riski heittää, mikäli heittävät kasia, osuvat kasiin ja kutoseen, niin ne irtoavat toisistaan ja silloin Finskaruksille tulee lopetus huomattavasti helpommaksi. Nyt jos Lekolainen DCP yrittää tuota kasia ja epäonnistuu, niin minä lähtisin hakemaan ensin 4 jostakin muualta varmaankin, tai tuota tupla 4 ehkä. Tai 7, no ehkä ensin 1 ja sitten 7, mutta en lähtisi välttämättä kyllä sinne 6 ja 8 heittämään. 互い42点同士で並ぶ展開になりました。最後のところが、ここがお互いに難しい。相手との読み合いもありますね。次、投げるフィンスカルーズがもし8番を取りに行くようなプレーをするのであれば、先に投げるこちら側はどう構えるのかというところを、勝負行く、ここ連続でありなのか、ただここは近くを見ています。左の1番ですかね。うん。1番5取り、最後は7番というところにターゲット変えていきます。集団後ろということで上から通せる位置にあります。これをディフェンスに行くのか、それとも8番チャレンジしに行くのか。まあ、どう言ってもいいですよね。8番狙う、サイドバイサイド。ただ、ここは左外れていきます。Nyt tarvitaan sitten se skillshotti tähän. 7 on siinä 3 ja 5 kupeessa niiden takana. Sieltä pitää puikulaa laittaa yli. Siihen ei taida. Saattaa mennä ihan noin vaakatasossa, mutta hiuksen hienosti se pitää pudota toista. 7番大きなチャンスを迎える。上から通した。逃げ切った形。間に合いましたね。レスコイン50点獲得。セットカウント1対1、同点に戻します。この上から通す力強いですね。こういうフィニッシュを先ほどの試合でも見ています。
I'm here with Sean from the Finskaroos. I know this set didn't go your way, but I have to talk about we might get some footage from that 6 that went all up to 8 and got back up. You know that you're a legend. I've never seen that before, what we see right now. この入れ替わりの8番というシーンもあったんですが、 Look, every game of Mulkey is different. だからレスコインの方が Never actually, 難しい局面を切り抜けました。 but I've never done it myself. You never think about it. I think the Mulkey gods are on my side today. I've heard a lot during this weekend that in Mölkky the luck is earned, but there's a big part that plays into this game, and it's luck. But if you could just write me down all the lottery numbers for this weekend, I'm sure you can get it. But I actually wrote like a little sentence that in Mölkky, go for your dream throw or the dream throw you didn't know existed. Isn't that correct? That's the thing about your dreams. You just never know what's going to come up. And we've also from the chants on this set, we heard some dramatic film music, but there was also a lot of different kind of barking. We heard some baby barking, and when they were singing "Who Let the Dogs Out," I really started missing my dogs. But there is a lot more Mölkky to go, and good luck to both of the teams. Let's go. Ja mölkkyherkkua on vielä ainakin parin erän verran tarjolla. Tilanne 1-1, Finskaroos Kulta vastaan Legoland DCP. Tilanne 1-1 ja Finskaroos pääsee breikkaamaan tämän kolmannen erän. Kyllä, ei muuta kuin terveisiä omalle koiralle sinne kotiin. Täällä on muutama päivä oltu mölkkymatkalla. さあ、1対1。 Kolmas erä käyntiin. フィンスカルスのブレイク。ステップを入れます。ゆっくり入ってこの形。おー、強烈。ああ、だから結構乗りましたね。11点ですか。Kyllä, kyllä. Sieltä löytyy niin isoa kuin pientä koiraa tuolta yleisön puolelta näköjään. Ja kovasti siellä jotkut haluavat vastausta kysymykseen, että kukaan ne on pentele pihalle päästänyt. Sen kun tietäisi. Sinne on ainakin päästetty keila numero 6 aivan vapaaksi sekä 8, joka varmasti nyt on sitten Leskolainen DCP-joukkueella tossa. Sieltä tosiaan aukeaa sekä 5 että 8 että 6. Valinnanvaraa löytyy. Kyllä. Kuin valintatalossa konsanaan. Veikkaisin, että otetaan se tässä vaiheessa vielä helpohko 8 nyt pois ja potkaistaan kauemmas. 11対0、高校のレスコリンがこのカウンターのブレイク8点の7点か。倒れた本数は7本、7点が入っています。Isot 90, 12 ovat siinä vähän 11対8のスタート。大きい番号11番がフリーで出ていますね。お互いにとってのチャンス。まず今度11番。見逃しません。ジャストで合わせていきます。ただまだ追いかけたいところ、この11番当たっていますね。まっすぐストレートが入りました。お互い譲らないこの形。22対19。
olla sitten se seuraava. ストレートの Kun näemme vielä hidastettuna tämän 綺麗に水平を保っています。 sanotaanko todella hienon 11. Tomo Salivan sillä taitaa olla nyt sitten valmiina. Tom kapulan varteen ja Kasia näyttäisi hakevan. Sillä päästäisiin 30 pisteeseen. おっと、ここは8番ですが、左に外れます。Muutamia epäonnistumisia. これはカウンターになりそうなレスコイン側のチャンス回ってきそうです。 Siimaa tulee metrikaupalla. Hakevatko hekin tuota Kasia? Sitten se olisi 27 ja no 9 on pikkuisen hankalassa paikassa tuossa. Biisit sen kun muuttuu. Kyllä, mutta Ranskalaisyleisössä. Paulukset pysyy kuosissa ja toivottavasti heitto kulkee. フリーやスキットル8番、右は6番、そして後ろには11番という配置。そうだから8番。 8 pistettä ja 27 menevät 23 pistettä. 相手の捉えられなかったところをこちらは落とします。レスコインズが8点を追加。 Kapuloita tarjolla vielä. Ei taida suoraan löytyä kentältä. Nopealla tarkastelulla tosin okulaarit tässä tarvitsisin edelleen. Onneksi tuohon ruutuun saadaan meillä aika usein tilannetta myös lähikuvina. Finskaruus heittovuorossa. Siellä vähän vielä yhdessä ynnäillään seuraavaa heittoa. 6 ja 9 on otettavissa, 8 edelleen otettavissa ja kovan pelimiehen ratkaisulla vielä kerran tuosta tuo 11 veisi Finskaruusin jo 33 pisteeseen. Mutta tuon yhden Thomas Sullivanin ohiheiton jälkimainingeissa Lekolane DCP tällä hetkellä ehkä hienoisesti tässä erässä nyt edellä. Kyllä nyt on ehdottomasti australialaisjoukkueen tässä heitossa onnistuttava, ettei välimatka kasva liian suureksi. まだ追いつくチャンスは。お、11番。ここでもう逆転のために11番リスクをもう背負って勝負に出たというシーンでした。画角入ってないですが、11点がカウントされています。 23 pistettä pitää heidän saada jotenkin taottua. Kyllä se 3 heittoon nyt ainakin tulee varmasti menemään. Mutta mikä on se seuraava? Jos tuon 8 saisi pois, niin sinne jäisi sitten vielä 15. Se olisi tuolla 9 ja 6 tehtävissä. Mutta jäämme odottamaan ja jännittämään. Pitkään nämä pelit kyllä kestävät, kun menee moneen erään. Ja nämä ovat vielä näin hiuksia nostattavan jännittäviä. Se on juuri näin. Ja フィンスカーレズは残り17点。8、9全然あるな。6番から冴えます。でも困ったら同点なんですね。お互いにこの8、9と61か。Kuitenkin vielä 2 peliä tässä pääkentällä on pelaamatta. 1 välieräottelu ja sitten tuo päivän finaali. Juuri näin. Vielä kun valokin vielä riittäisi sinne finaaliin asti, niin olisi ihan kiva. Se olisi suotavaa. ここは自分とその次投げるチームメイトの相談ということになりますね。 3 pisteen saldolla. Finskaruus kultaheittovuorossa ja näyttäisi minun silmiini, että ehkä tuota Kasia lähdetään hakemaan tässäkin. 8、9の方が難易度的には行きたいところですね。8番から入った。
aloitetaan. Finskaruus 41 pisteeseen. Ja nyt on taitoheitolla tuo 9 sitten kaadettavissa. Kyllä se sieltä näkyy, joten varmasti se lähdetään seuraavalla kierroksella sieltä hakemaan. Lähteekö sitten jo Lekolane DCP tuosta pakasta puolustamaan? 9番が Miettiä sekin, että sitten saataisiin vähintään se 5 pistettä, jotta itsekin セットポイントになっている。それを塞ぎに行く。おー、かなりいいディフェンス。相当埋まりましたね。点数はこれどうかな。今、モルクボ自体が乗っかっていて、2番がちょっと押して上がっていると判定したら、カウントされないで、本数的にはこれ何点になるのかな。Tuosta taas semmoisella huikealla Nagasi-pystärillä tuo voitaisiin ottaa. これは38点になっています。12番、なんか縦で可能性ある位置にありますね。さあ、これはエスコリンもチャンスが舞い込んできているか。自分たちの球は一旦これ難しいんですが、相手に12やらせない形にしたいですね。Saatat olla hyvinkin oikeassa. Taisi mennä nimittäin tuonne nyt niin piiloon tuon edellisen Ei ole ysi tarjolla. Seiskaa tässä haetaan. Seiskaa tässä varmaankin haetaan. Se oli ihan hyvin haistettu. Ma 12だけはっていうところを抑えたいんですが、3号2本集団若干左に出てきる7番がラストになっています。まあこの12の振り方によっては7番より広がるだろうというところを牽制をしています。さあ、ただここ観客を盛り上げるこのアピールをしているということは12番取りに行きます。迷いはありません。右に外れる。3本が倒れます。ただ7番も出るというわけではないので、これまだわかりません。フィンスカルーズのチャンス訪れます。セットポイントは7番。どう取りに行くかですね。結構こういうところの縦がね、怖いんですよね。ちょうど1本分ずれて、12っていうパターンが結構あるんで、オーバースコアっていうのも結構気にしないといけない場面なんですよね。なのでこのリスク回避も込めて7番というところ、バックハンドでアプローチしています。ただ左に外れる。のけぞりました。9番が位置的にはかなりこちらも細かい位置ですから、7番のディフェンスというところも考えるでしょうか。この人たちはなんかどんどん取りに行こうっていうような選択が多いですから、ここも9番上から通せに行くか、かなり狭いし、4番とかの位置も相当巻き込みそうな位置にあるんですが、チャンスはあるというところ、上から通す、取れず。お互い難しいラストに挑んでいます。フィンスカルーズ、再びチャンスが訪れる。
heitto vuorossa. Ja Jos tuosta toi 12 niin kaatuu mukana, niin vitonen on vielä sitten lopetuksena. kyllä. 7番仕留めたー。2回目リカバーカバー成功。チームメイトを助けました。Yksinäisenä pois. Ja 50-41 on tulos tässä 2回目の50点。先に到達したのはフィンスカルズ・クルタ。 Mahtavaa. Lassilla näyttää olevan tuolla tuomaristo paikalla. 素晴らしいヒットを決めています。バックハンドのサイドワイ。丁寧に抑えていきました。オーディエンスでのインタビューがあります。審判みたいな格好してる。Aika hyvä, niin kun tuossa oli äsken mä näin Seanilta pari aivan uskomattoman hienoa heittoa, niin silloin tultiin oikein täältä aidan yli ja jaettiin kymppiä, mutta mitä se voi pahimmillaan olla sitten, jos tuommoinen hyvä yritys kuitenkin menee ohi, niin mitä epävirallinen tuomaristo antaa? Pahimmillaan annan 3. Eli hyvin optimistinen on kuitenkin. Se nollaakin on tullut sieltä. Täällä ainakin 7 tulee heikolle. Joo, eli good luck to you guys. The unofficial referees are here giving you numbers throughout and chanting, of course, for both teams. Eiköhän jatketa. Onneksi näissä mölkkyturnajaisissa kuitenkin nämä viralliset pisteet jaetaan ihan virallisten mölkkykilpailusääntöjen mukaisesti. Kyllä näin. Tarkoituksen osuma on tietysti hieno heitto aina. Katsotaan, käykö tässä juuri niin. Leskolainen DCP pääsee... さあ、追い込まれたレスコイン側ですが、勝負はまだまだこのブレイク。勢いよくいったんですが、少し中心外れましたかね。数としてはそこまで伸びずというところで、スキットルが残っています。若干左。点数は6点からのスタートです。Finskarussin vastaus. Väittäisin, että kun ainoastaan tuo vitonen on tuolla nyt avoimena, niin pakkaan tässä mennään. Näin se varmasti on. Siellä on kuitenkin sitten 11 pistettä vielä pakassa tarjolla.ステップ降りてカウンターのブレイク。強烈に入った。11点高得点です。やはりこのスキットル残したところすかさず回収していくカウンターのブレイク。Tilannehan tosiaan se, että Finskarus on voittanut 2 erää ja Leskolainen DCP 1 erän, joten tässä erässä Finskarus kultajoukkue Australiasta saattaa erävoitolla mennä välieriin. Näin se on. Tai ei saata mennä, vaan menee, jos ottaa sen 3. erävoiton. 12 on muuten otettavissa. 11対6、ビハインドのある先行のレスコイン。8番出てきたところ、捉えます。こちらもジャスト。Kasi oli sen verran näköjään enemmän auki, että vähemmällä riskitasolla kyllä ehdottomasti jo. Tuosta kun näki, niin siellä 12 takana ehkä vähän sitten kun pääsisi tuolta kaaren takaa katsomaan, niin 9 saattaa olla jopa sinne sen verran tuossa 15 takana, jotta se saattaa se 12 sinne kimmota, niin se ehkä jätetään nyt seuraaville kierroksille, nimittäin Leskolainen DCP:ltä puuttuu nyt 3 kertaa 12, joten sitten se on varmasti jo suunnitelmissa ainakin. Mutta mitä hakee nyt Finskarus? Hän katselee sinne samaan suuntaan, mutta tämä nyt voi olla niin pakka kuin 9, kuin 12, kuin vaikka tuo 8kin. Katsotaan, mitä sitten tuolla 9 ja haetaan. 9 ja haetaan. こちらは9番回収していきます。
お互いフリーのスキットル vastustajan peliä. 回収しています。 Toki jää siihen nyt välimatkaa sen verran, että 12 halutessaan ranskalaisjoukkue voi yrittää. On tilanne ja Lecolan DCP:llä on nyt luonnollisestikin erävoiton pakko. Muussa tapauksessa Australia jatkaa välieriin. Ja toistaiseksi tämä erä on nyt vielä kenen tahansa otettavissa. Jälleen on muodostumassa varsin hankala positio tuohon, mistä niitä pisteitä saadaan otettua, paitsi jos jompikumpi joukkueista lähtee tuota 12 yrittämään ja sitä kautta sitten kyllä puoliväkisin tulee sitä tuossa aukaisemaan. Kyllä siellä tietysti この場面、フィンスカルーズは20点に、まず点数乗せています。対してのレスコイン、14点ですが、どう立ち回るでしょうか。12番かなあれ。おー、12番。3回で走り切りに行く。イーン。イーン。ここは日本。いやー、ドリームルート。開通仕掛けたんですけどね。お預けです。インスカレーズは、残り30点。高得点が結構出ているので、かなり速いペースで進めることができます。チラ一旦6番からというところ、冷静にここは12、12のルートを見せます。なんか前がかりに行きたくなりそうなところを、一旦この冷静に落ち着くところを、緩急があります。インスカルーズ。miten saadaan itselle vaadittavat pisteet, jotta tämä erä vielä käännettäisiin. Vaikeaksi menee. Koko ajan vain vaikeammaksi. Keskustelu käy kiivana joukkueen kesken. Itsekin yritän vaan koko ajan miettiä tässä, että mitä potentiaalisia vaihtoehtoja siellä tuohon tilanteeseen nyt sitten on, että 12 on kuitenkin sen verran vaikea tuossa, että vaikka sen yrittäisikin, niin siinä voi helposti sorsa tulla ja sitten menee taas pläänit uusiksi. Joko alkaa olla neuvottelut neuvoteltu ja päästään kohta sitten heittämään. Ettei sillä vaan kivisaksen paperi ratkaise tämän heiton, kyllä näin on. Kivipaperisakset todellakin ratkaisee tuon. Oi hyvä muista tuota nähneen jälkeen. 16点ですか。こちらも6番。一旦合わせる形になります。この後このフィンスカレーズが12をね、取るかっていうのは、この勝負を決め手となりそうです。ahtaassa välissä, mutta eleet on siihen malliin, että nyt tänne on tultu voittamaan tämä erä ja tämä ottelu. Kyllä vain. Sean Conlon ja tuommoinen Puikulla pystäriheitto, kyllä vain. もうこれもう決めに行く一投ですよね。縦12！うわー、これはでかい。スーパーでかい。
渾身のバーティカル飛び出した。いやー、この精度、そして集中力。今日あるぞと。Siellä taitaa nimittäin Finskaruus-huudot kaikua jo kovemmin kuin tuossa alkupelissä Puolustamaan varmaankin nyt Legoland on lähdettävä. Sieltä voi yrittää periaatteessa vaikka tuon ysinkin tuosta paukauttaa tuohon 12 viereen. Ei haittaa, vaikka tulisi 2 pistettä. Olennaista se, että Finskaruus ei pääse heti siitä pois. この12、お、止めた。4番からだったんですが、48、4番から48を止めに行ったのかな。結果的にこれ12に直撃。ぴったりとつけましたね。さあ、お互い大きなプレーが飛び出し続けています。勝てば準決勝に進出するベスト8の試合です。Jos halutaan lähteä siellä sitten niin kuin kovan pojan ratkaisua tekemään, niin ei kun vaan puikulaa 12. No nyt sieltä kyllä haetaan 12, minä väitän tällä reaktiolla, että kyllä nyt. Mutta nyt kun heittoasento on バックハンドですが、これ、どういう表情ですかね。ここも行っちゃうよっていう、もう。さあ、ブレーキ壊したか？5、2本。10番ないんだけどね。ここは勢いが出てきましたか。まあ、その周りの空気感とかもあって、これはもう行っちゃおうかなという気分になっていましたが。刻み合った気がするけどね、さすがに。まあ言うとはっきりとしたのないのか。koska nyt jäi 10, joka on tuossa aivan etualalla kakkosen takana hyvin pitkälti piilossa. Legoland DCP on edelleen vain 24 pisteessä. Finskaruus saa rauhassa yrittää vielä 2 heiton. Nyt olisi sellainen suht selkeä linja myös tuplavitonen. Kyllä siellä on Finskaruus laskenut, että Legoland DCP tarvii tässä nyt sitten vielä 3 heittoa, joten aikaahan heillä on. Mutta faneja löytyy. 全然これ24から追いつくパターンあるな。5番とかね、一旦止めに行ってもいいのかな。55全然使いそうだしね。Ihanaa, kun yleisönkin keskellä saadaan tuolla vähän eri kannattajien välistä nokittelua. Kyllä, ja ainakin yksi suomalaiskannattaja 100 varmasti tähän iloon yltyi. ただここは結構長考入ってますね。さあ、しかし決断。あ、フィンスカルスの刻みたくは消したいな。でもこれ、決定的になっちゃう気がするんで。ああ、4。12かなあるいは。シンプルに高得点取りに行きましたね。いやー、でも別に最後でよくないか。Hakeeko nyt sitä tuplavitosta? Missä se 10 on? 10 oli siinä eturivissä kakkosen takana kyllä piilossa, eli まあもう55綺麗な位置置けたらほぼ決まりぐらいのとこまで行くなこれ。Ja sitten lähdetäänkö nyt sitten? Mitä lähdetään hakemaan? 10 on siellä aivan piilossa. さあどこに行く？
ei taatusti haeta tässä. バックハンドで持ちます。Se 5番、 meni おー、手前バウンド。 oli se suunnitelma, mutta wow. Vieläkö tässä kuitenkin sitten jollain kepillä mennään siihen viidenteen? やっぱバックハンドってクソやわ。 Tämän päivän aikataulut kyllä heittää häränpyllyä tässä で oikein. こういうの見るたびに思っ Isommalla ちゃ kädellä, うよ mutta ね。 kun vaan seuraavaa peliä heti sitten tämän jälkeen käyntiin, ei varmasti ole nimittäin enää muut pelit käynnissä. Se on juuri näin. Tänne pääkentällä ollaan saatu näköjään näitä päivän trillereitä, mikä sinänsä on tietenkin täysin toivottava. Siinä nähtiin taas se helpohko vitonen ja pieni jännitys, pieni puristaminen ja tilanne on tämä. No, Finskarussilla edelleen 40 ja ranskalaisjoukko Leskolainen DCP:llä 28 pistettä ja vaikea uskoa, että ranskalaiset tämän vielä tästä kahdella heitolla saavat poikki, kun nuo isot numerot ovat. 10 on molemmat Ne on siellä. piilossa. 10 on tuollaisen, jos siihen viereen saa sivallettua, niin se on siitä periaatteessa otettavissa, mutta ei Hyvin, hyvin vaikea. Niin, eikä tuossa viittinyt Finskarussikaan yrittää suoraan sitä. Ei missään nimessä. Paljon riippuu nyt Finskarussin strategia siitä, mitä Lekolainen DCP tekee nyt. 全然あるな、レスコイン。 Ei todellakaan nyt semmoista suoraa めちゃくちゃフィンスカルペースだった、これな。わ torppaamaan edelleen からんもんで Finskarussia す。 Kyllä minä nyt ehkä kuitenkin yrittäisin tässä niin kuin jonkinnäköistä ratkaisua sille saada, että olisi se yhden keilan finishi sitten tarjolla seuraavalla, mutta Kyllä, siellä on päätös tehty ja nyt minulta vietiin. まあ、2択以上あるんだよな。5-5がなくなったら、2.8 番とかも多分使えるから、あ、フィンスカレーズは残った方行けばいいっていう感じだな。あとは得点的に強い、12番。あくまで高得点、こだわりますね。これ同点です。やっぱ困ったら同点なんだね。まあ、5点取っても33っていうところからまあ8、9はあるけど、ルートが少ないなっていうのがありつつ、まあ先に8番とかかなっていうふうには今見てたんですが、高得点取って勝負を申し込みましたね。ただこれは先に5-5を投げる権利があります。5番まず1投。これは相手もまた5番追いかけられることになるでしょう。すごいシンプルな勝負に結局なりましたね。いろいろなんか、みんな策を講じてたんですが、最後はもうなんか捨て頃です。わかりやすい勝負。まあでもこれであのまま5番置きっぱなしにするわけにいかないですからね。どう当てるかっていうところの会話はしています。まあ、こういう時は距離離すのが正義ですから。 Minä väitän, että tämä joukkue hakee nyt kyllä sillä sankarisuorituksella sitä 10. 縦。わー、10番ここで。行きますか。マジで行ってる？いやー、現実的か、ちょっと怪しいよー。まあ自分たちの5-5をね、ディフェンスしちゃったらなくなっちゃうけど。めちゃくちゃチャンス。これ外す逆にまずい。さあ、ちょっとフェイントモーション見せましたが、これはむしろ緊張してる時の動きですね。緊張してんだろうなみたいな感じ伝わります。さあ、この1投、5番、仕留めた。お見事。フィンスカレーズ準決勝進出、ベスト4進みます。オーストラリアの
ja 26. Annetaanpa puheenvuoro 選手たち。 sankarillemme Lassi まだまだこの大会終わりません。 最後でもお互いちょっとなんか怪しい部分もありつつ、まあ、大会っていうところで、大会って結構ね、選択もブレるんだよな。独特の空気感で。 Sean plays well a lot. I've seen him play like this. He'll play like this again. Mark my words. Next game, he'll do the same thing. We were all so afraid if he's going to go for the first one. He was kind of tricking us all. But I want to hear now, as we've been hearing a lot of chants, you guys been chanting for each other. One more Australian fan chant. Can we get it out of you? Like the best energy. And what was the, I didn't even know it. What ああ、フィンスカルーズ。2023年の国別対抗戦優勝に続いて、この本戦の4人チーム戦でも優勝というところがいよいよ見えてきた、そういったところまで上がってきております。The Finskaroos goes to the semifinal. Oh, now we're going to have a short break. But the second I will hear the teams that will play here next, I will let you know. But congratulations, Finskaroos, for making to the semifinal. What a game of Mölkky once again. 歓喜の歌もありました。ベスト4進んだのはオーストラリア、フィンスカルーズです。そして、この試合、日本勢は先ほど配信台にも登場したフェニックスがオーリン・バルコーニャを下して準決勝進出決めています。